Kyllä mä haluan lähteä sittenkin kokeille. Kääntyhän poispäin. Huvittava, että sä katsot suoraan tänne portaisiin, missä on valoa, niin et sä näe kenttää siellä. Ei siellä ole mitään erikoisen näköistä. Eikä siinäkään käytännössä. Älä tuu tänne. Mulla on kuitenkin seivi tossa ihan sekunnin päässä. Okei, sä käyt siinä pörrämässä. Se on ehkä tuolla. Jos tuo on semmonen, joka pitää ullokaat. Please, oot täällä. Nice! Hell yeah. Dreamer, Gyro ja Spoon. Just sen perhana lusika minä tältä halusin. Okei. Se oli se spesiaali lusikka. Siellä. Onko se tossa? Ei. Come on, pay attention. Ei. Expert-lukka, niin pitääkin muutaman napsahtaa. Mutta on meillä vielä 99 plus. Lockpick. Ei vielä vaihtunut. Ai. Come on. Nyt menee huonosti. Mä en ole yhtään varma, että missä kohdissa on. Come on. Tänne päin. Siinä se on. Pisti minut työskentelle. Hunting bow of chills. Chill out. Invisibility. Ulala. Äkkiä quick save. Kun on tilanne kerta onnellinen vielä. Jossain määrin. Onko se tuo ämpäri? Okei. Täällä ei ole mitään, mikä pistää silmättä. Hei, onpa tuo erikoisen näköinen. Ei. Joten se ei ollut täällä. Vähän tällä huijaa ja katsoa, että missä se on. Siellä. Ihan pikkusen huijaa. En paljon. En yhtään pahasti. Et huomaa häntää heilumassa täällä. Joo. Ei näy mitään mielekästä. Okei, mennään väkkiä takaisinpäin. Sielläkään. Siellä on muuten ehkä jotta. En tiedä. Tough mother turkey. Sä kävelet tuota linjaa, okei. Okay. Sitten sä kahtut sinne taas, sinne portaisiin. Vielä käy näkettä. Sitten sä lähdet tuonne päin. Please, ole täällä, jos on jotakin, niin täällä. Älä tuu tänne asti. I beg of you! Mene pois. Se kiertää tuommoistakin, okei. Okay. Huissa. Siellä oli lusikka. Yksi lusikka lisää. Täällä on tämä auki. Hetkinen. Noni. Mikä tämä huone on?
Olisiko täällä meillä se extra extra? Extra! Extra! Toivon, että olisi ollut vaikka tuo matto. Mutta kun ei ole. What's the point? Dweaver gear. No niin, sekin piti ottaa sitä. Okei. Okay. Liian myöhässä. Noin. Noin. Flawless Amethyst. Oliko se, joka mulla puhuttu? Please, ole se, joka mulla puhuttu. Ei ollut. Ah, pientä pikku tauko. Terve. Lähdetään vielä hetkeksi jatkaa. Vaikka tuo äänet toimii edelleen. Hyvä. Hyvä homma. Joo, saa nähdä. Menkö ihan tätä loppuun asti tätä questia, mutta eiköhän. Että se nyt niin hirmuisesti enää pitäisi olla. Ja sitten lähdetään suosilla eteenpäin. Täällä ei selvästikään meillä ollut vielä sitä collectabeliä. Älä viiti. Hei, kun liippas läheltä. Se onneksi räpsätti silmi. Mitä? Ei siinä ollutkaan ketään. Hoidukaan. Täh? Excuse me, what game? Mitä tuossa tapahtui? Se sekoili ihan totaalisesti nyt. Okei, no nyt mä ainakin tiedän, että täällä ei sen suuremmin ole mulle mitään, niin tänne vaan nopeasti pois. No muutamat tavarat, mitä oli, niin saa jää ja ei ne ollut kovin häppösiä edes. Ei ollut. Melkein vanhan kunnon. Carlson's Laboratory. Täällä on muutamia hyviä juttuja. Mä muistan, että täällä on yksi semmonen uniikki staffi, minkä mä voisin vaikka ottaa itselle mukaan. Tälläkin kertaa. Kun on muista, että missä se täällä on. Oh, Sam. Hyvin, hyvin mielenkiintoinen staffi nimittäin. Oliko täällä vartijoita? Mä en yhtään muista. On täällä jossakin. Siellä se on. Tämä tässä. Hyvin mielenkiintoinen staffi. Spider Control Rod. Tällä me ohjataan tätä hämistä. I name him Sam. Hyvin, hyvin hieno. Sen voi laittaa tuonne hoitamaan NS-likaisen työn. Siinä on Valve. Löydettiin Valve. Hoitamaan sen likaisen työn, jos tarvitte. F5, mä en ole ihan varma, saisinko mä tuon ehkä avattu. You do that! Kuin jumalata ihmeen kaupalla se ei koskaan meitä nähdä. Skyrim, ladies and gentlemen. Huh? Spindeli ei koskaan tullut sinne. Okei. Dweaver gear. Nyt on vaikea tilanne tuon kaverin kanssa. Voisin toki sitten, kun se tulisi, niin ottaa vähän se syöksiä tulta sen kimppu. Tai sitten se menee pois täältä. Thank you. Sekin passaa. Se helpotti huomattavasti, kun se lähti suosiolla tältä itse pois. Pärret, niin justi se. Tuleeko se takaisinkin kohta? Mistä mä saan uuden spindelin?
Do tell me. Miten tää toimii? No, ei se haittaa. Mikä toi? Niin se oli missä tää... Mikä toi? Missä se staffi äsken oli. God damn it. No, se meni siinä. Niin tällä olisi vaan ohjattu... hei! Nyt sä olet siellä. Nyt tää tehdään. Power to slidein tekee sen. Suurin piirtein. Holy fuck, oli jännä. Ah, hei Niko. Hyvä, että väistit. Otetaan avaimet suosilla näköjään. Otettiin täkkärikin. Siellä on toinen. Go away. Mene pois. Please, mene pois. Mitä sä nyt sinä pällyilet? Fuck off. Aha. Do it again. Kurria. Hellia. Enpä arvannut, että sen olisi tuolla voinut murhata. Ei mitään muistikuvia tuosta kyllä ollut. Nice work. Tuliko tätä vielä lisää? Mä voin tuoda teitä jäynäillä. Täällä on vielä. Oh my goodness. Tähän tuotekin. Jaa. Ansa pystyy ja hiekkaa ladulle. Tulee niin Jackassin mieleen tuo, kun laittaa semmosen käje, että high five! Damn. Okei, te menette kahdestaan sinne. Mä en tiedä mitä tuotekin. What the fuck? Mitä hittoa tuotekin? Ikinä tätä kokeilu selvästikin. Come on. Okei, se käytettiin heti kertaheitolle, sitä ei saa uudestaan. Hyvin outo tykki. This. Uudestaan vaan. Ainakin yksi sinne putosi. Meppä kahta. Mitä kaverille kävi? What happened? God damn it. Yes. Mennäpä kahtoo mitä kaverille kävi. I'm gonna find whoever did this. Näitä vedetään nyt ihan 100 turpaa näitä tyyppejä. Dwemer Law. Okei, ehkä nyt täällä on jo vihdoin viimein rauhallista tutkia, että olisiko täällä jotain aarteita. Koska muistaakseni tämä ei enää ehkä kovin pitkälle jatku. En tiedä.
Nothing. Sitten tuolla oli tuo, tuossa oli tuo. Tuollakin mä en oo käynyt, siis hetkinen. Täällä oli tää yksi alue, missä mä en vielä käynyt, koska silloin oli se ovi lukossa, mutta tämä toinen näistä ystävällisesti sen meille taisi avata. Kai. Ei, ai jaa, okei. Mutta joo, tämä questi ja sitten 3-tuntinen reilu on ihan hyvä niin kun ruveta lopettelle pari isompaa tiiviskilt-questia eteenpäin, niin se riittää kyllä tältä päivää sitten. Tuntuu sellaiselta, että on ihan hyvä paikka ruveta pistää kohta breakia. Vieläkö lisää porukka? Vielä lisää porukka, goddammit. Niinkö? Traps you say? What kind of a traps? Missä tämä tuo aktivointeijan kimppu? Voi että mistä mä tuo aktivointeijan kimppu? Damn it. Okei, okay, kävelkää siinä. Se ei haittaa mitään. Eikä ketään. Wow. Huh? Ei se ole räjähtävä, okei. Pitääkö mun tässä seisoskella? Oh no. Oh no. Äläkää tulko tänne. Please. No. God damn it. Miksi te tulitte yhtäkkiä tän? Tämän takia. Vissiinkin tuon takia. Ei siinä kyllä kauaa anneta. Hyvin tiukka paikka tuos. Täytyy päästä näistä tyypeistä eroon jotenkin. Mutta miten mä sen teen? Jos ei se ansa ollut, missä tuo aktivoija, niin justiinsa tuolla alhaalla jossakin. En muista yhtään tätä. En yhtään muista. Ollut liian helppo, että se nappula osut suurin piirtein täällä, että painappa tuosta. Jääpä tähän odottamaan. Mä veikkaan, että se on tämmönen. Tai vielä parempi tänne. Pimeyteen. Nyt mä voin tämän ajan käyttää ja katsoa missä täällä oli. Ei hajuakaan siis, ei hajuakaan. Siellä ei taida olla se oikea reitti meille. Oho. Nyt mennään tänne. Vitsin vaikea. Hyvin vaikeaksi nyt tämä kyllä tehty. Pitääkö mulla olla Whirlwind Sprint tässä? Ei kai se. Okei.
Aika paha paikka. Tulkaa tänne. Seuratkaa minua tänne, joo. Ei ne seuraa. Täällä ei ole mitään, mitä mä voisin hyödyntää. Melkein lähtee henki nyt. Ei noin päin. Tuleeko tämä toiselle puolelle? Tulee ja täältä me vedetään tuosta valvesta ja sitten edellään. Niin se täytyy olla. Tuit! Nuh! Yksi nuh. Ag! Okei. Okay. Yes. Hello. Hello. Jännitysnäytelmä. Varkana liikuskelen ja sitten niin pyrkiä siihen tietysti, ettei jää kiinni. Niin hyvin monimutkaisia välillä. Yes. Homma jatkuu. Tässä vielä snikkailla tämä alue alta pois. Tarkistin myöskin offscreenina, että onko tässä questissä mitään ekstra kerättävää sille Delvinille. Ja kyllähän tässä on. Täällä oli niin se ihme laatikko. Joku semmoinen ihme. Niin, siis se vaan sanoo, että Dwemer-laatikko. Niin semmoinen ehtiä täältä vielä mukaan ennen kuin lähdetään. Ja nimenomaan täällä alueella. Hello? Mitähän sä haluat, että mä tässä muistan te? Okei, sä käyt siellä pyörähtämässä. Sitten sä menet sinne. Okei, sillä välin mä menen tänne. Kahto, olisiko täällä jotain kivaa? Please? Olisiko täällä se? Mystinen laatikko. Täällä on yritetty potioni ottaa. Ei oo täällä. Olikohan näitä puzzle box tai joku tämmönen? Jos oikein muistan. Missä se? Ei oo mikään kiire, niin ei. Möhlitä nyt loppuvaiheessa. Siellä sä oot. Nyt sä menet tuonne. Nyt on minun aikani loistaa ja mennä tänne. Mikäli täällä ei ole maali. Ei kaiketi oo. Okei. Okay. Ainakin täällä on... Täällä on lisää porukkaa. Kahdettimet, totta kai täällä on lisää porukkaa. Miksi täällä ei olisi lisää porukkaa? It was nothing. It was totally nothing. Oh! Sinne jysähti. Get the fuck out of here. Sinä selvisit tuosta hullumyllystä jotenkin. Jumalauta, uskomaton tuuri. Can't be happening. This isn't happening. Oi niinko moi. Mistä sinä tulla tupsahit? Seurannut koko ajan taustalla. Mitä mies? Everything alright? Any thoughts? Mr. Dragonfly says we are trespassing. Really? I do not think it bothers him though. Hyvä. Ei pidäkään häiritä. That's the whole point of this.
Lost Legends, ei. Twin Secrets, Enchanting, oi 6-7, aivan loistava, kiitos, kiitos, kiitos. Chimarva, mitä? Aivan hämmentävän outo. Elää lue sitä enää. Olihan se ihan kiehtovaa. Elää uudestaan. Come on. Hieno, okei. Okay. Tribunal Mask. Ooo. 300 kultaa. Wait, please. Annaan tän. Onko se siellä? Voi please, ole tämä boksi tässä. Kyllä se taitaa muuten olla tämä. Dreamer Puzzle Cube, eikä box. Yes. Hell yeah. Delvinille näytettävä, että katoppa tätä. Mihinkään tämä vie? Se vie tänne alku, aivan mahtava. Nyt mä tiedän, mistä mä sitten pakitan pois, kun en mä enempää tuonne lähde tutkimaan, vaikka siellä olisikin ehkä jotta. Mä sain ton spesiaalikerättävän, niin se riittää mulle oikein hyvin. Onko täällä reitti, mihin meidän pitäisi mennä? Onhan täällä. Joo, tämä se on. Hetkinen. Mihin tämä johtaa? Ei mihinkään. Mä muistankin tämän lopun nyt. Joo, se on tämä. Täältä lähdetään Roll of Paperin ja mikä se on? Noen kanssa tekemään scriptit itselle. Scribbles. Täällä pitää olla nopea. Sen mä sanon. Täällä pitää olla nopea. Täällä ei paljon anneta kuule aikaa ja miettimään. Mitä teet ja missä järjestyksessä? Voi elämä, älä nyt sanoa, että mä otin väärän reitin. Otin. Tai en tiedä. Careful. Koska tänne kohta tulee vartioita, ne on sillä, että no mä en nähnyt kahtoa, ei täällä kyllä mitään pitäisi olla, mutta käydään nyt kahtoa. Siksi täällä on vähän pikkuinen hoppuja, nyt vielä ei ole mitään hättäni äkkiä F5. Ja ennen kuin me otetaan ehkä triggeri täältä, niin heitään kaikki paikat läpi. Jotain hyvää ja moukasta. Vaikka. Okei. Okay. Mitä? Azure and the box. Okei. Okay. The box. But Azure and the box. Pakko laskin puukki, kyllä. Mähän tommosen luin. No okei, okay, no. Mä en ole tuota lukenut siis. En tiedä. Anything else? Ehkä se ei oo vihan. Ja vissiinkin se on siinä tämä paikka nyt luutattu. Mitä haluaa ottaa? Ei oo. Ei oo. Expert lukko, olisiko? Ei ollut. Viimeinen. Ehkä päivän viimeinen lukko ei ollut. Vanha kun. Aha. Come on. Yes. Elven armor. Flawless ruby. Vihdoinkin se löytyi. Yeah. Nyt pitäisi olla kaikki, jos mä oikein muistan. Koska loput mulla oli joko kotona arkussa tai sitten inikolla. Okei. Okay. Noin. Accidents like this don't just happen.
Someone is trying to sabotage my uncle's research. Oh, bullshit. All right. If there is a thief, we won't leave this tower alive. But shouldn't we inform Master Calselmo? I'll deal with my uncle. Just go. Scour this place from top to bottom. Menkääpä ehtimättä, missä se on. Tämä lähtee takaisin. Tämä on sen kiva fuck, I guess. Ei mitään, mutta kun varkaa reittiä pitkin pois. Nice! Very nice. Ja nyt varovaisesti täälläkin nimittäin saattaa tulla vartijoita. Voisinko mä tästä tehdä fast travelin? Mulla on semmonen muistikuva, että taisi onnistua. Mutta onko? You unavailable for this location. Niin joo. Mä en oo ihan varma, toimiko tää temppu, että täältä jostakin ehkä pääsi hyppäämään pois. Ei meneekö tarkasti laitettu? Ei kun täältähän mä pääsen hiippailemaan. Niin olikin. Oh man. Oh man. Stay alive. Noni. Ai. Like a thief. Voi että meni hyvin. Ai että meni muuten hyvin. Ei oteta riskiä, mä en ole ihan varma, että ollaanko mulle täällä vihaisia vai ei. Nyt kun vielä täältä löytää täältä Markartista ulos. No en mä oo kumpikkaan. En oo kumpikkaan niistä. Oh hell yes. Mahtava. Päästiin pois. Yeah. Nyt voidaan fast travelia harrastaa, kun päästiin tuolta pois. Kyllä. Ei hyökkää vampyyrejä eikä mitään kimppu. Sitten tuonne. Ja on aika varma, että ruvetaan laittamaan cliffhangeri nyt jo. Pikkuhiljaa. Kyllä mä ehkä tiedän, missä on hyvä cliffhanger-paikka. Joo. Really? Nimittäin jatkakaa, minä käyn täällä teidän kellarissa. Ette tunne mua, mutta älkää välittäkää. Moi! Back, eh? And how was our friend Calselmo? This should help translate Gallus Journal. I suppose it would be inappropriate of me to ask how you obtained this, so I simply won't. Found it. A rubbing, eh? Odd. I expected notes. It's quite the tale. I understand. Now, let me take a good look at this. Over here, please. Yeah. Okay. En tiedä, onko skillbooki, mutta mä äkkiä katso. Ei oo. Jatkakaa. This is intriguing, but highly disturbing. It appears that disturbing, but highly intriguing. Lifestyle replete with spending vast amounts of gold on personal pleasures. Really? Does the journal say where this wealth came from? Yes. Gallus seems certain that Mercer had been removing funds from the guild's treasury without anyone's knowledge. Uh-huh. Anything else, Enther? Anything about the nightingales? Yes, here it is.
The last few pages seem to describe the failure of the Nightingales, although it doesn't go into great detail. Gallus also repeatedly mentions his strong belief that Mercer desecrated something known as the Twilight Sepulchre. Shadows preserve us. So it's true. What is true? I'm not familiar with the Twilight Sepulchre. What is it? Me? Do Mercer tell. Frey done? I'm sorry, Anther. I can't say. All that matters is we deliver your translation to the guild immediately. Farewell, Anther. Words can't express. It's all right, Carlia. You don't have to say a word. Okay. Ota hetki. Moro. Listen. Hey. All I want is the truth to be revealed to the guild. They respect Carlia, and she deserves better. Mm. Do whatever you can, and I'd consider it a personal favor. Okay. Thank you. If trying to rid yourself of stolen goods becomes a burden and you find yourself in Winterhold, visit me at the college. I'm known to handle items of questionable interest from time to time, and I'll see what I can do. Yeah. If you have further questions, you can find me in the college. We must hasten to Riften before Mercer can do any more damage to the guild. Okay. Gallus's journal mentioned the Twilight Sepulchre. So I see no harm in concealing it any longer. Okay, no kerran. The Twilight Sepulchre is the temple to Nocturnal. It's what the Nightingales are sworn to protect with their lives. Mm-hmm. Why does it require that type of protection? Everything that represents Nocturnal's influence is contained within the walls of the sepulchre. Now it seems Mercer's broken his oath with Nocturnal and defiled the very thing he swore to protect. I won. Thieves and temples, it just doesn't add up. Mutta sieltä johtuu se NS huono onni. I felt the same way when Gallus first revealed these things to me. I think given time you'll understand what I mean. Okay. As a Nightingale, I've been sworn to secrecy regarding the sepulchre. I know the guild doesn't do much to foster faith, but I'm going to have to ask that you continue to trust me. Very well. We do it your way for now. I'll make for Riften and scout the situation. See if I can discover what Mercer's up to. When you're ready, meet me at the Ragged Flagon. In the meantime, I wanted you to have this. Okay. I must have to make it. But given the circumstances, I think he'd approve. Hmm? I'll put it to good use. What is it? If the guild isn't willing to listen to reason, you might have to. Joku aseikko. Nightingale Blade. Indeed, you are. Whatever you find, I'll see what I can do. Selvä. Tule kanssani, Niko, tänne. Tule tänne kanssani. Pistetään tänne katso. Skyrim pelaaminen. Paussille. Dance. Joo. Hauska kierros jälleen kerran. Reilu 3 tuntia. Melkein 4 tuntia. Siinä on vähän leikkaamista siellä sun täällä, mutta oikein hauska. Hauska Thieves Guild-kierros ja edelleen jatkuu. Mä oon aika varma, että main storylla ainakin Thieves Guildissä saa ja ensi kerralla lopetettua, mutta ihan kiltamestariksi me ei todellakaan vielä päästä, että se vaatii sitten vielä enääpä työtä. Mutta niitä jatketaan sitten vasta seuraavalla kerralla lisää. Ei siinä se kummempia tänne Skyrim pelaaminen pausille ensi kerralla jatketaan tältä erää romukittaa ja kuittaa. Kiitoksia oikein paljon seurasta tänne. Over and out.